Energy Drink and Gum. Yhteistyössä Rajala Pro Shop. Klikkaa plus.fi. Lamborghini Supertrofeon toinen kisaviikonloppu täällä Silverstoneissa on päässyt jo hyvään alkuun. Mukana on suomalaiskuljettaja Mikko Eskelinen. Ensimmäinen kisaviikonloppu Monzassa ei mennyt ollenkaan niin kuin suunniteltiin, mutta siitä ainakin opittiin jotakin. No joo, kyllä Monzassa saatiin kaikki menemään pieleen, vähän tiimikin piikkiin menee ne Monzan tapahtumat, mutta nyt tosiaan ollaan täällä Englannissa ja koitetaan saada hommat menemään paremmin. Tämä sää täällä on nyt se suuri kysymysmerkki. Tänne kun ajeltiin, niin moottoritiellä oli varsinainen monsuuni ja välillä ei nähty eteen ollenkaan. Välillä sataa vettä, välillä paistaa aurinko. Hyvin epävarma tilanne tiimille ja kuljettajille ja se teettää ylimääräistä työtä. No joo, kyllä se haastava on, että jos keli vaihtelee kesken kisan paljon, niin silloin pitää aina miettiä, että kumpi rengas pannaan päälle, että se toimii parhaiten. Mutta toivotaan, että et olisi kuivaa tai märkää, niin silloin se olisi selkeä se rengasvalinta-asia. Miten muuten tuo auto, olette tietenkin tässä muutaman viikon aikana jutelleet aika paljon ja yksi ylimääräinen testikin järjestettiin, eli töitä on kuitenkin tehty sen eteen, että tänä viikonloppua vauhtia löytyisi. No joo, kyllä pitäisi kaikki olla kunnossa siinä mielessä, että on ihan kiva lähteä tänne ajamaan ja toivotaan, että kun tämä viikonloppu ohitte, niin pytty olisi mukana. Olet täällä Silverstoneissa ollut aikaisemminkin ajamassa, joten rata ei ole täysin outo sinulle. Joo, pitää paikkansa. Oltiin EM-sarja, kun kierrettiin sun pari vuotta sitten, niin oltiin 2010-2011 täällä ajamassa. Ja rata on tuttu sieltä ajolta, mutta toki aina kun on monta vuotta taukoa, niin pitää vähän muistella, mutta eiköhän ne muuten kohtuu äkkiä muistu mieleen. Kohta lähdetään katsomaan onboardista tuo ratakierros, mutta kuvaile vähän tätä rataa. Mitkä siellä on sellaisia hienoja ajettavia paikkoja, mitkä on sitten vähän vaikeampia? No ratahan kohtuu pitkään, semmoinen nopea rata, eli kakkosvaihe vaihetta ei panna kuin parissa paikkaa silmään, että se on niinku nopeata jouhevaa ajamista, kun kääntyilee paljon ja siellä on sitten Beckett mutkayhdistelmä, niin siinä on monta mutkaa peräkkäin ja siinä on monta ajolinjaa, kun se voi ajaa ja pitäisi vaan säilyttää se tosi kova vauhti sen mutkaan sisään, että se tullaan 240 niin mutkiin sisälle ja vähän jarrua ja toivoa, että se riittää ja rupeaa kääntymään sitten niihin mutkiin. Käydään nyt katsomassa tuo ratakierros ja sen jälkeen aletaan sitten jännittämään, missä kelissä täällä ajetaankaan tuo varsinainen aika-ajo. Lamborghini Supertrofeossa pääsuora on niin sanotun vanhan varikon eli National Paddockin edessä. Näin kaarrotaan viimeisestä mutkasta tuohon pääsuoralle, jossa ehditään vaihtamaan aina viitosvaihteelle saakka ja vauhti nousee 230 kilometriin tunnissa. Pääsuoran päässä on Kopse-mutka, joka ajetaan kolmosvaihteella ja siitä lähdetään kiihdyttämään sitten neloselle ja viitosvaihteelle saakka. Ja aletaan lähestymään Maggots-mutkaa, jota ennen vielä ajetaan vitosvaihteella ja tässä paikalla vaihdetaan nelonen. Sen jälkeen edessä Beckett-mutka, joka ajetaan kolmosvaihteella. Ja sitten vielä tuo Chapel Curve, jonka jälkeen aletaan kiihdyttämään sitten legendaariselle hangaarin suoralle. Siinä vauhti nousee aina yli 250 kilometriin tunnissa. Vitosvaihteella tullaan tuohon Stove-mutkan jarrutukseen. Vaikea jarrutus, mutka ajetaan kolmosvaihteella ja vauhtia siinäkin kuitenkin tuo reipas 120 kilometriä tunnissa. Nopea kiihdytys nelosvaihteelle ja sen jälkeen vaikea jarrutus ja vaikea mutka, radan hitain mutka itse asiassa kakkosvaihteella ajettava Whale, jossa vauhti putoaa alle 80 kilometriin tunnissa. Perään Clubin mutka kolmosvaihteella ja sen jälkeen aletaankin kiihdyttämään tähän Formula 1 lähtösuoralle, joka ajetaan nelosvaihteella, kuten myöskin tuo Abbin mutka, joka kääntyy tästä näin oikealla.
Edessä on myöskin Farmin mutka, se myöskin nelosvaihteella, kunnes sitten aletaan jarruttamaan Villagen mutkaan. Kakkosvaihteella ajettava mutka ja vauhti putoaa jälleen tuonne reippaasti alle 80 kilometriin tunnissa. Edessä on The Loop ja kolmosvaihteella ajettavat kaksi vasenta mutkaa. Ja tämän mutkan jälkeen sitten vaihdetaan nelosvaihde ja vitosvaihde Wellingtonin suoralle. Ja tätä suoraa sitten tullaan jälleen aika haipakkaan, noin 250 kilometriä tunnissa. Ja jarrutetaan kolmosvaihteella Brooklands-mutkaan vasemmalle. Ja sen jälkeen vielä sitten kakkosella ajettava Lyffield-mutka, josta aletaankin sitten kiihdyttämään jälleen pääsuoralle. Lamborghinilla onnistunut kierros tarkoittaa sitä, että kellot pysähtyvät aikaan 2.07.208. Monzan kisan jälkeen tehdyt testit näkyivät heti jo vapaissa harjoituksissa, joissa Mikko ja Dimitri pysyivät mukavasti kärjen vauhdissa. Tuloksena kummastakin harjoituksesta oman Pro-Am-luokan kakkosia, mutta jo toisessa vapaassa harjoituksessa sää alkoi tehdä kiusaa. Perjantai saatiin vietyä läpi normaalisti, mutta lauantai sää sekoitti aikataulut ja aika-ajon totaalisesti. Aamu oli vettä tosi paljon, ihan rankka sade oli tallikaveri Dimi aloitti sen sitten ja hän ei saanut yhtään täyttä kiekka-aikaa tehtyä. Niin kun se ainoastaan kolme autoa tässä saa ajettua täyden kierroksen ja sitten punaiset liput, kun yksi auto meni seinään, kohtuu kovaa vauhtia ja aika jo keskeytettiin ja se rikkoi ilmeisesti kaiteita radassa sen verran paljon, että ei voitu jatkaa sitä. Ja aika jos ei tullut kellekään tulosta ja vapaiden treenien perusteella sitten määritellään lähtöpaikka. Me hävittiin sen vähän sen, että uskon, että olisi ollut tänään eturivin vauhissa, mutta nyt näyttää siltä, että lähtöpaikka on 8. ruutu, mistä lähdetään kisaan. Että, ja vettä vielä vähän luvattu, että aika haastava on lähtöpaikka tähän kisaan. Vapaiden harjoitusten keskiarvoaika määräsi siis ensimmäisen kisan lähtöjärjestyksen ja se joiltain osin oli yllätyksellinen. Tässä nähdään tuo lähtöjärjestys, jossa toki on tuttuja nimiä kärjessäkin, mutta odotettavissa oli, että takaa tulee kovia nousijoita. Suomalais-ranskalaisen autokunnan kuljettajana lähdössä oli Dimitri Enjalbet. Auton tunnistaa musta-oranssista värityksestä sekä numerosta 77. Lähdöstä kärkipaikan otti ihan odotetusti auto numero 11 kuljettajana Andrea Amici. Huolimatta siitä, että kuljettaja on vasta 20-vuotias, hän on jo ehtinyt menestyä niin pikkuformuloiden kuin Porschen ja Lamborghinin ratissa ja on ehdottomasti sarjan yksi nopeimmista kuskeista. Kärkipaikoista taistelivat myös numerolla 3 ajanut Milos Pavlovic sekä yhden voiton jo tälle kaudelle saalistanut numerolla 27 ajanut Andrea Palma. Mikon tallikaveri Dimitri Enjalbert pystyy pitämään hyvin oman paikkansa ja ensimmäiset kierrokset numero 77 kiersi 8. aivan kärjen tuntumassa. Kolmannella kierroksella Amichin edelleen johtaessa Palma onnistui ohituksessa ja nousi kilpailussa kakkoseksi. Ja vain muutama kierros tästä neljäntenä kisassa ollut Alberto Viberti numerolla 47 kärsi teknisestä ongelmasta ja putosi lähes kisan viimeiseksi varikkopysähdyksen takia. Kisan lähestyessä puolta väliä yrityskin lisääntyi. Sen seurauksena ulos ajautui ensin Mikhail Spiridonov ja vain hetken päästä myös viime vuoden mestari Cedric Laimer oli hiekoilla. Taistelu neljännestä sijasta oli kovaa. Lopulta kierroksella 8 Gerhard Tveraser pystyy ohittamaan Giovanni Venturinin ja nousemaan neljänneksi. Enjalbert pystyy ajamaan hyviä kierrosaikoja ja nousemaan kisassa hiljalleen ylemmäs aina yleiskilpailun 7. sijalle, kunnes varikkokäynnit alkoivat kierroksella 11. Jokaisen auton on kilpailun aikana pysähdyttävä varikolle minuutin ajaksi, jolloin voidaan tehdä myös kuljettajan vaihto.
Kisassa toisena ollut yksin kisat läpi ajava Andrea Palma teki oman stoppinsa kierroksella 12, mutta varikkokäynti ei mennyt ihan suunnitelmien mukaan. Pysähdys jäi hieman alle sekunnin vajaaksi, jonka takia kilpailun tuomaristo määräsi Palmalle stop and go -rangaistuksen, jonka hän kärsi pari kierrosta myöhemmin. Ero kärkeen kasvoi niin suureksi, että Palman voitohaaveet pro-luokassa menivät tuohon virheeseen. Angel Bert siitä vastoin tuli varikolle hyvissä asetelmissa oman pro-am-luokan kakkosena. Eskelinen joutui kovaan paikkaan ja valitettavasti rata-ajan puute näkyy vielä Mikon ajamisessa. Hyvästä yrityksestä huolimatta Eskelinen ei pystynyt pitämään sijoitustaan ja oman luokan palkintopallisijan säilyttäminenkin näytti vaikealta. Kisan loppua kohden myös taistelu kärkipaikoista tiivistyi. Palman pudottua kärkitaistelusta jäljelle jäivät autoon numero 11 Amicin tilalle tullut Roberto Tanca, autolla numero 3 tässä vaiheessa ajanut Eduardo Piscopo sekä numerolla 22 takaa tasaisesti nousua tehnyt nuori hollantilainen Jeroen Müll. Takaan tulleet Piscopo ja Müll ajoivat yli 2 sekuntia nopeampia kierrosaikoja ja pystyivät tavoittamaan kärjessä ajaneen Tankan, kun kisaa oli reilut 10 minuuttia jäljellä. Kisan voitosta käytiin tiukka taistelu Piscopon ja Müllin kesken. Ratkaisu syntyi, kun Piscopo teki pienen virheen, spinnasi ja näin Müll sai vedettyä eron, jota Piscopo ei enää pystynyt tavoittamaan. Mikko taisteli, minkä pystyi, ja tuli maaliin kokonaistilanteen 10., mutta viimeisellä kierroksella oman luokan 3. sija lipui harmittavasti käsistä, ja syystäkin suomalaiskuski oli harmissaan kisan jälkeen. Ja kyllä vähän niin kuin jäi harmittamaan, että podium paikka hävittiin viimeisellä kierroksella, ja kovasti koitin painaa ja puristaa lopussa, että Dimi avasi ihan hyvin sen ja saiko Dimi noustua yhden siellä vuorollaan ja varikkostoppien perästäni oltiin ihan hyvissä asemissa, mutta ei mahtanut mitään, että siellä tuli melkein viimeisen mutkin se kaveri rinnalle ja ohitte ja vähän jäi kyllä kaivelemaan sen podiumpaikan menettäminen tällä tavalla. Auto oli tosi hankala, mä en tiedä mikä meidän autossa on, että oltiin kyllä niin kuin autonkin takia varmasti muita perässä. Auto pomppi tosi paljon ja en tiedä mikä se aiheuttaa, että se lähtee pomppimaan. Ja sitten kun pitäisi olla kaasupohjassa auto pomppii, niin aina toivoo se, että tässä pompussa se auto ei karkaa käsistä. Niin kyllä se vähän rajoittaa sitä vauhtia sitten, että saa nähdä, just käytiin äsken vähän palaverin läpi, että mistä se voisi johtua ja koittaa hakea nyt syitä siihen asiaan. Ja toivottavasti löydettäisiin jotain ratkaisua siihen, että saataisiin se pomppiminen häipymään. Tähän autoon on tullut uuden spekin iskuvaimentimet nyt Monzan jälkeen. Ja ne periaatteessa piti olla paremmat, mutta joku muukin on valittanut, että se pomppottaa aika paljon se auto ja inhoittavaa ajaa. Että me pohditaan, että mennäänkö niihin vanhemman spekin iskuvaimentimiin takaisin, että olisiko se jopa ratkaisu. Ja tuossa insit kovasti kävi läpi iskuvaimentimien tämmöisiä käyriä, eli miten ne vaimentaa se auton liikettä. Ja siinä aprikoidaan nyt kovasti, että mitä me tehdään niiden kanssa. Sitten jousien jäykkyyksillä pelataan varmasti ja muille, että ainahan se kun ei pääse koittamaan, niin riskipeli on, mutta jotain pitää koittaa kuitenkin. Toiseen kilpailuun lähdettiin ensimmäisen kilpailun maaliintulojärjestyksessä. Tälläkin kertaa auton numero 77 ratissa oli ranskalainen Dimitri Engelbert. Kärissä sitä vastoin auto numero 3 aloittajana oli Eduardo Piscopo. Muista 2 kuljettajan autoista Amici aloitti jälleen auton numero 11 ratissa. Mielenkiintoisinta taistelua odotettiin silti Engelbertin ja 7. lähtöruudusta lähteneen Segin 8. lähtöruudun Merkan sekä 9. lähtöruudusta lähteneen Morin välille. Dimitri pystyi jälleen ottamaan hyvän startin ja nousemaan pari pykälää jo ensimmäisen kierroksen aikana. Piscopon ja Palman taistelu meni hieman liian raisuksi heti avauskierroksella ja tuloksena oli molempien spinnaus. Vain hetki tästä ja 5. lähtenyt Alberto Di Folco teki myös virheen, spinnasi ja menetti monta sijoitusta.
Ensimmäisen kierroksen täyttyessä Jeroen Myll oli pystynyt pitämään ykköspaikkansa, mutta Ami G oli noussut kuudennesta ruudusta jo kakkoseksi ja Mikon autokunta peräti neljänneksi kokonaistilanteessa. Vain muutama kierros ehdittiin jälleen ajaa, kun nähtiin jo seuraava spinnaus. Cedric Laimer yritti sisäkautta ohittaa kisassa 12 ollutta Andres Josephsonia ja tökkäsi tätä sen verran takakulmaan, että Josephson pyörähti ulos radalta. Vain hetki tästä ja Alberto Viberti leikkasi hieman liikaa sisältä. Auto lähti käsistä ja näin myös seitsemännestä sijasta taistellut Viberti ajautui ulos, mutta pääsi jatkamaan kisaa. Myös Mikon kanssa samassa Racetracks-tiimissä ajava Shota Abkatsava oli lähellä joutua pahaan kolariin. Kierroksella jäänyt hitaampi kuljettaja Tim Richards punaisella Lamborghinillaan jarrutti sen verran aiemmin, että se yllätti venäläiskuljettajan. Vihreä Lamborghini pyörähti useamman kerran akselinsa ympäri, mutta kuin ihmeen kaupalla ei osunut mihinkään ja lopulta Abkatsava sijoittui amatööriluokassa kakkoseksi. Muiden mennessä jo pakolliselle farkkopysähdykselle Ami G ja Angel Bert ajoivat kisan kärkikaksikkona vielä useamman kierroksen, kunnes molemmat tulivat kuljettajavaihtoon, kun kisa oli ehtinyt jo yli puolen välin ja farkkopysähdysaika oli kulumassa umpeen. Angel Bert oli oman ajovuoronsa päätyttyä todella tyytyväinen autoon ja lauantain kisan jälkeen siihen tehtyihin muutoksiin. The car is better than yesterday. The setup is perfect, and I was very very fast in my stint. I overtake six drivers, and we are third now. Mikko is driving now, and but drivers behind him are very fast. So I hope a podium in Pro Am championship. We will see in now. Maybe five laps. Mikko joutui lähtemään todella kovaan kyytiin. Sarjan kärkimiehet ovat näillä radoilla ja tällä autolla ajaneet satoja kierroksia, kun Eskelisen kokemus Lamborghinin tästä mallista rajoittui vielä muutamaan kymmeneen kierrokseen. Näistä kuvista nähdään, kuinka itävaltalainen Gerhard Tveraser jahtasi Mikkoa. Lopulta Eskelinen ei voinut nopeammalle mitään ja joutui päästämään itävaltalaisen ohitse. Kärjessä jatkoi vakuuttavan viikonlopun ajanut Jeroen Myll. Tveraser pystyi nostamaan autokuntansa kakkoseksi ja myös Venturini sai pidettyä kokonaiskilpailussa autonsa kolmantena juuri Pavlovicin edellä, joka teki hienon nousun omalla ajovuorollaan. Parasta oli kuitenkin se, että Mikko pystyi kuin pystyikin tällä kertaa pitämään palkintosijasta kiinni ja näin Engelbert Eskelinen kaksikko saavutti ensimmäisen palkintopallisijansa tällä kaudella. No en mä tiedä, saatiin autoa säädettyä vähän paremmaksi ja kyllä se auto oli helpommin ajaa, se ei pomppinut ihan niin paljon. Ja Dimi sanoi, että auto oli kisa alussa tosi hyvä ajaa. Mutta itse kun ajoin se loppujakso meidän kilpailusta, niin renkaat on vähän kulunut kuitenkin siinä vaiheessa. Ja sitä pitoa ei niin tarkkaan voi sanoa, että pito on heikompi, mutta se auto ei pomppinut ollenkaan niin pahasti ja oli selkeästi kivempi ajaa. Se on niin kuin aina tuommoisia paikkoja, kun joutuu peilissä vähän ajamaan ja muuta, niin se on aika haastava lähteä siihen, mutta mä koitin mennä niin paljon kuin pääsin ja sieltä ne pari-kolme autoa ohi tuli, mutta ei olisi pystynyt väkisin pitämään takana niitä millään, että se oli pakko niin kuin päästä kohtuun helposti menemään ohitse ja säästää myöskin itse aikaa, ettei tappelemaan liian paljon. Kyllä tämä tuntuu ihan kivalle, että se Monza tosiaan oli iso pettymys ja eilenkin harmitti tosi paljon eilen, kun viimeisellä kierroksella hävitti se podiumpaikka, mutta nyt se sitten saatiin ja tästä on kaksi kirkkaampaa palaa podiumilla vielä saavutettavissa, niin lähdetään niitä jahtaamaan, mutta ei se helppoutu koskaan olemaan, että kun katto kahta korkeampaa pallia, niin poikien ikä on 25 vuotta ja itse tämmöisiä vanhoja ukkoja kuitenkin, niin kyllä siinä saa täysiä vääntää, että niille pojille pärjää. Lamborghini Supertrofeossa jaetaan kolmessa eri luokassa tänä vuonna pisteitä. Simone Pellegrinelli on ottanut täydet pisteet tähän mennessä Amateur Cupissa ja menossa vahvasti tuon luokan voittoon, jollei nyt ihmeitä tapahdu.
Pro Am Cupissa sitä vastoin tilanne on tasaisempi. Siellä Aristoteles Vavarousis kärjessä, Alberto Di Folco vain pisteen perässä ja Mikko Eskelinen ja Dimitri Enjalbert seitsemäntenä. Mutta on täysin mahdollista, että tämä kaksikko vielä nousee tuonne kärkitaisteluun mukaan. Kautta on vielä paljon jäljellä. Pro Cupissa Eduardo Piscopo, Milos Pavlovic kärki kaksikkona ja Jeroen Myl nousi nyt vain pisteen päähän heistä erinomaisen viikonlopun ansiosta. Kilpailuviikonloppu täällä Silverstonein radalla on ohi Lamborghinien osalta ja nyt suunnataan katseet sitten tuonne Paul Ricardin radalle, jossa ajetaan kilpaa kuukauden kuluttua. Minkälaisin miettein, Mikko, sinne lähdetään? Kyllä Ranska on mukava lähteä, että mä oon siellä ollut muutaman kerran kilpaa aiemminkin Paul Ricardille ja podiuminkin siellä saavuttanut, että ihan mukava sinne lähtee. Rata on siltä tavalla tuttu, mutta auton kanssa me tehdään töitä vielä, ajetaan testiä varmastikin päivä ennen se Ranskan kisaa ja koitetaan saada vähän paremmasta autoa, että voitaisiin saada palkintopallisia vähän kirkastettua paremmaksi. Mikon kuulumisia voitte seurata myöskin hänen kotisivultaan www.gtm.fi. Ja me palaamme asiaan Lamborghini Supertrofeon puitteissa noin kuukauden kuluttua ja silloin ajetaan tosiaan Paul Ricardin radalla. Nyt kiitos seurasta. Yhteistyössä Rajala Pro Shop. Klikkaa plus.fi.